Muistitko tällaista, kun tota, meillä oli sitten tapana aina käydä, olikohan joulutauko tai joku tämmönen maajoukkuetauko, missä käytiin sitten virkistäytymisreissulla vähän kohottaa joukkueen tekee. Sitten oltiin oltu Barcelonassa ja meillä oli sitten sovittu sillä, että siinä päivänä kun tullaan sieltä pois, niin vedetään vielä semmoinen kevyt jäätreeni ja tota, hiki pois, että vähän saadaan pohkeet taas lennon jälkeen ja reissun jälkeen auki ja näin poispäin. Niin sitten sä sairastuit siinä. Mä sairastuin mahatautiin. Se oli, me tultiin niin kuin illalla, se oli seuraavana aamulla. Sinä en takaisin tulla se mitään enää tietenkään juotu ja kaikki oli urheilijelämä takaisin. Ja siinä pari olutta matkallakin vaan otettiin, ettei mitään isompaa. Mutta tultiin joo, seuraavana reeneihin. Mä aamulla heräsin, että jotain kummallista. Ja istainen siihen pöntölle ja kaikki tuli niin kuin läpi sieltä. Mä olin, okei, onko pikku, niin kuin, pikku kameski kumminkin vai mikä, mikä tässä on niin kuin parsareissulta. Joku tässä nyt niin kuin on. Ja, no mä lähden käppäilemään siitä vanhalta kämpiltä, sitä Rokkimäkkiä vastapäätä puolikilossa asiaa halleen. Mä no kävän sen tuon yliopiston apteekin kautta hakemaan vähän mahalääkettä. Joku tässä nyt on. Ja kävin hakemaan ja no ei muuta kuin koppi ja hirveellä juoksulla vessaan ja taas kaikki läpittämättä. Ei nyt on kyllä, nyt on erilainen krapala kuin ennen, mutta mä en kehannut kellekään sanoa. Mä en kehannut kellekään puhua yhtään mitään tästä. Mä vedin sen reeni. Mulla ei hirveä ollut. Mä kävin kerran reeni, kukaan huomioon kävin oksentaan siellä vaihtoaitiossa. Enkä puhunut kellekään. Sitten kojo sen reenin jälkeen ja päivän 3 leijonaa Ari Vallin, 2 leijonaa Juope Kaasa ja Atomille leijonat siinä. Ja mä pääsin koppiin, että ei tänne kyllä mitään krapulaa. Ei mulla tämmöisen niin kuin olo on ennen ollut. Ja menin koppiin ja koitin 3,5 kuumetta. Ja sen jälkeen saman tien oksentaa. Ja no sit mä sanoin jo jollekin, että en tuu enää tuohon loppuverkkaan. Nyt mä lähden himaa. Sit mä soitin Heliuksen Petelle meidän lääkärille. Ja sanoin, että no, sulla on joku, sä oot jonkun pöpösonreissu, sulla on joku mahatauti. Että mä kävin joku kokeet sijoittaa, niin siellä oli joku bakteeri. Mutta väänsin vaan väkisin se reeni ja puri hammasta, että me jo luultiin siinä, että vanhalla mestari on tämmönen mestarillinen näytelmä menossa. Saa pari ekstra päivää. Pari löysää siihen. No kyllä, meillä oli itse asiassa siinä iltana taas olla vielä pikku joulukki. Niin oli. Joo, niin sinnekään ei pysty ilmaantumaan. Ja kotona siellä oli aika hiljaista poikaa ja ylipäätänsä muuta. Joo, siellä kuulemma hirveästi ei ammuttu enää korkkeja taivaalla, vaan siellä oltiin aika perinteiset puheet ja sen jälkeen lähdettiin kotiin nukkuun. Mutta hyvä reissu, siellä rakennettiin mestaruusjuna. Kyllä. Hyvä reissulla, Barcelonan reissu. Oli.